Hellumarei jokaiselle. Joo, se olisi. Se aika yhdessä, kun toivotan hyvää yötä ja tälleen. Tuommoinen lähtöltä Tokmanilta. Ne kengät ja tälleen. Tälleen. Mulla olisi pyykinpessu heti aamusta ja kun ei niin paljon vaatteita mitään. Pitäis olla niin. Tälleen. Mutta palataan pidotte jääreen aamulla ja mä toivotan kaikille hyvää yötä. Eikö morjens!